Ajoitusta, vaikka itse sanonkin, viimeinen juoksulaji juuri kun saatiin kertalajit kaikki suoritettua. Miehet 17,300 metriä loppukilpailu. Ja esitellään juoksia. Radalta 1 starttaa Sampo Ranta, Helsingfors IFK. Rata 2, Niilo Lappalainen, Jyväskylän kenttäurheilija. 3, Christopher Olin, Raisio. 4, Simon Jansson, IF Åland. 5, Christian Salo, Nakkilan Virhe. 6, Jerry Rooman, Helsingin Kisaveikot. 7, Samuli Samuelsson, Ikalisten urheilija. Ja 8, Markku Haavisto, Kosken Kaiku. Tilastoja hallitsee Christian Salo. Tänä vuonna Suomen ennätys lukevat 34,16. Samuli Samuelsson kakkosena 35,21. Ja tilaston kolmantena Simon Jansson 35,32. Tuleeko viimeisessä lajissa tälle päivälle Suomen ennätys? Se nähdään hetken kuluttua. Ja näin lähdettiin ja tuolta lähtee tämä Nakkilan jättiläinen liikkeelle, kun rosvattu salama Christian Salo hallitsee tätä juoksua ja Suomen ennätys lukemat siis 34,16. Ja katsotaan mihin kello pysähtyy ja ketkä ottavat mitalit sitten tässä viimeisessä lajissa. Viimeisessä lajissa